No niin, terve vaan kyllä katsoli, minä olen Pottyks. Ja tosiaan palataan tällä kertaa tämmöistä peliä kuin Magi... Mitä vittu toi oikein sanotaan? Magi Site, Magic Site. Jotenkin miten tämä oikein sanotaan, mutta tämmöistä peliä palataan tällä kertaa. Ja tota noin, tämä peli on tämmönen kuin roguelike peli. Eli tota noin, tässä, jos kuolet, sä kuolet kokonaan. Eli joudut aloittamaan alussa, kun paskan kaikkineen päivineen. Ja tota noin, mä en tiedä mitenkä uusi peli tämä on. Tai onko tämä mitenkään alfasta tai mitään muutakaan vastaavaa, ei tai olla. Mutta Steamista mä saan tällä hetkellä 10 eurolla, tai ainakin itse sain ostaa tämän 10 eurolla. Ja niin kuin näette vasemmassa alalla, kun musta lukee build 1.0, eli ei tämä nyt niin kuin kovinkaan uusi taida olla, ei kovinkaan vanhaisi taida olla. Mutta joo, no eiköhän mennä pitämättä puhetta pelaamaan. Tämä on vähän niin kuin tämmönen ensivaikutelman peli tästä, tai jotain video tästä, tai jotain semmoista vastaavaa. Olen tämä pelannut Steamissa jo, ja omasta mielestä aivan mahtava peli on, tykkään pelaa tätä peliä, tämmönen mukava rentopeli ja silleen. Mutta tosiaan, eikö mennä eteenpäin. Tää noin, tässä voi valita mikä rase sä olet. Mä yleensä olen tämä noble, mä en tiedä mitä hyötyä sitä oikeastaan on. Et mulla niinku nämä on ne, mitä mulla on saatu. Elikkä on peoni, siinä on HP plus 1 heti alkuun. Sitten on puukirves ja 2 random itemiä. Sitten noble, HP plus 1, magiikka plus 1 ja kivikirves. Kivikirves on mikä saat. Sitten on dwelfi, HP minus 1, dexterity plus 4, puukirves, bovi ja random itemi. Ja mä en tiedä, mitä lopulta oikein saa, kun on vielä unlockannut niitä, mutta mä tykkään pelata noblella, koska siellä on tuo kivikirve. Sitten on näissä jotain plussaa vielä ilmeisesti näissä tyypeissä, vai onko? Ei tää olla, okei, okay, mennään kuitenkin tuolla. Sitten tässä on variantteja, eli eri hiuksia. Mä tajan ottaa tuo emohiuksia, niin kuin viimeksi, näin mä kyllä ottanut ekaan parasta. Hattuja, näilläkin on eri vaikutuksia kaikilla hatuilla, mutta musta mä Berserker Scarfi on paras noista minun käyttöön. Ja sitten tässä näkyy statsilla aina, niin tää noin HP, että tulee plussa tai magiikkaa tai dexteryä tai attackia, tai voi tulla miinustakin. Täällä näkyy traitit, mitä sulle tulee, eli voi olla just tämmöisiä eri traitteja, Artisan, Swift, mitä ikinä onkaan. Ja mä yritän löytää sieltä yleensä tuon aggressiivisuuden. Siinä on aggressiivisuus, eli 2 attackia minus 1 def. Tässä kyllä huono, kun tuli magiikkaa lisää. Mä en tiedä, pystykö niitä erikseen rollaamaan, ei pysty. Elikkä siinä olisi kanssa hyvä ja unohin laittaa Steamin offlineen. Hupsista keikkaa, noin se offlineessa. Tää noin 2 magiikkaa mä tuon haluan. Mä haluan vaan tuon. Nyt olisi HP 6, dexterity 4, mutta attackia ei tullut yhtään lisää. Kokeillaan saatais attack, missä olisi, tai attack olisi vihreällä, mutta myös tuo damage. No siinä on, mutta dexterity lähtee pois, mutta se kyllä tulee defensive, eli tämä on hyvä. Vai sitten on dexterity vähän huono kyllä, mutta mennään tolla. Me isketään vaikka pötötöks. Noin. Pötötötöks. Ja tosiaan tämä peli ei paljon sulle kerro yhtään mitään, mitä tässä tapahtuu tai mitä tehdään mitäkin. Eli sun pitää itse opetella aika pitkälti kaikki. Tässä on tuplahyppy, tässä on craftaaminen tässä pelissä. Ja mä sain aika jännän alun, tulee helvetisti vihollisia. Mä sen alas. Ja niinku tässä näette, tässä hakataan puita, tapetaan vihollista, tässä on chestejä. Mä saatiin joku itemi siellä, mutta en tiedä mikä, joku timantti. Vittu, me kuollaan heti alkuun, jos mä en tepäs pois. Noin. Me saatiin sieltä Obsidian Swordi, eli helvetin hyvä miekka nähtävästi. Sitten saatiin Diamond Blade, eli me voidaan tehdä siitä kuin Diamond miekka tai joku muu. Mut kun me saatiin Obsidian Blade, niin mä tajan tehdä jotain muuta kuin Diamond Blade tossa, eli tehdään vaikkapa... No, Diamond Stone Axe on ihan hyvä juttu, joo. Eli tästä tosiaan craftaa silleen, että otetaan vaikka itemit näin. Sitten panette shiftia tuohon, shiftia tuonne. Siihen toiseen itemiin se craftaa, eli tehdään vaikka näin. Shiftia tuohon ja shift-klikki tuohon, niin saa axe handle. Ja tehdään vaikka timanttinen tällainen axe. Musta tuntuu, että mun kannattaisi käyttää tämä loppuun ensin. Tai onko sitä ei, mitä enemmän, tai niinku mitä parempi tämä axe, sitä paremman tuon. Mikä tuon? Sitä paremman tuon. Tästä enemmän sitä tavaraa siitä saa siitä jutusta. Elikkä sitä enemmän sitä resursseja saapi ulos siitä vekoottimesta, mitä parempi tuo on tuo sun pikki. Ja tässä saa levua, eli XP:tä aina kun tappaa möllin. Ja tää noin, sieltä saa ruokaa. No, kivissä yltäs saa tuota kiveä. Ja niin edespäin. Ja tota, mulla on suhtalaisen huono alku nyt, kun mä otin niitä paljon osumaan tuossa äsken, mutta meillä on kyllä paljon healthia näin alkuun, meillä on 15. Musta tuntuu, että se oli sieltäkin, koska meillä on joku itemi, mikä antaa meille niin paljon healthia tai jotain. Jep. Tämä antaa tämä... Eiku mitä? Mikä mulla antoi niin paljon healthia? Mä tiedän, joku antoi mulle äsken helposti healthia, mutta se loppu. Se loppu ruokata, mutta ne...
Ei, mutta tosiaan periaatteessa tapaat yli kaikki kerrassa, kun tämä miekka on vähän OP tänne. Ja näistä ruohonjutuista saa yleensä herppeä, tai voi saada herppeä. Ja herppeä käyttämällä voi tehdä potioneja. Eikä mä nyt varmaan aika pitkälti näytän aika paljon tästä pelistä. Mä en ole itse tätä peliä käynyt läpi vielä. Ja kun on aika lyhyt peli, josta mä en osaa. Joku tunti menee, eli vähän niin kuin Binding of Isaac, aina alkaa uudelleen tämä peli. Ai vittu. Ja tää noin, siis kun kuolta alkaa uudelleen, mutta tässä on aina se pikkuinen houtus, että niin kun tämä peli on aina erilainen. Mapit on erilaisia. Tuo mukaan tuo mulkku ei tulla tuolta päälle. Se nyt tulee ihan varmasti noin. Tuo sikaa tuolta mieluummin ensin. Voidaan tuosta ottaa, tuo tulee tänne. Aha, se tulikin ihan loppuun, se voi perhana. Tosiaan tästä saa skill pathekin myös. Mä yleensä otan tuon miekan. Koska sitä yleensä jotain plussaa niinku näihin sinun damaakin juttuihin. Mä nyt pelattais tossa minun kerrankin, mä kuolen. Ei mitä vittu, mä pystyn... Ah! Hui saa, mun hiiri jää tonne. Eikö se mikään näppäimistö jää jumiin. Mä pitää löytää vielä yksi herbi, niin sitten me saa tehtyä potion ja ei luultavasti kuolla yhdestä seuraavasta iskusta, mikä tulee. Eli mä olin yleensä tekee täällä kaksi tabakkeja, mitä et oo kattonut. Jotkut saattaa tehdä toki enemmän, jotkut vähän vähemmän. Tuolla olisi kivi, mä tarviisin kiveä. Otan varovasti tämän kohon, mä en halua kuolla. Saatiin level upi, saatiin plus HP, eli nyt meillä on 17 maksimi HP. Ja tää noin, niin. Tässä pelissä ei hirveästi vähän selitettävää ole, mutta kun tuo crafting on vähän jännää ja tää noin. Mä nyt lähden siellä. Ja tää noin. Sitten tää on vähän tämmönen hankala. Tää niinku on tämmönen... Et pitää vähän opetella tää peliä alkuun. Mä niinku Isakkikin justiinsa, että se vaatii totuttelua. Et mä käyn tässä vielä hyvää olla, että mä ostin vasta pari päivää sitten. Mutta kyllä mä uskon, että mä nyt osaan tää niinku jotenkin pelata tää äänenmurros. Ja tää noin. Niin. Saa tarpeeksi XP tästä. Täällä on kultaa, eli tässä on kyljäkin tässä pelissä. Ja tämän, jos tää peliä ei, tai sitä mappia ei käy tarpeeksi päästä läpi, tää tulee semmoinen mölli, mikä yrittää tappaa sitä luultavasti tappaiksi yhdestä iskusta. Eli tavallaan invadaa sun maailma se mölli sitten, eli kannattaa sitä varoa, sun pitää aika nopeasti käyttää peli läpi, tai kenttä läpi. Ja tänne me saatiin sitä herppeä tuosta, niin mä voisin tehdä potionin niiltä. Mulla on vaan inventori vähän täynnä, että sieni vittuu. Edelleen sieni vittuu tähän näin. Saa yksi potion, niin isketään tuohon ja käytetään se. Noin. Ja tosiaan tässä kun R painaa, niin pääsee inventoriin. Ja eestä ja kuusta tämä niinku dashhää eri suuntiin. Kuusta vasemmalle ja eestä oikealle. Tuolla oikealla näkyy sitten meidän ruokamittari, meidän pitää syödä välillä. Siellä on niinku healthimittari, manamittari. Ja sitten on tuo dexterityö, eli tää noin. Se on semmonen niinku, no dexterity, mitä se nyt onkaan, kunto jäbältä. Tosiaan tämä on tämä kylä, täällä voit ostaa aseita, voit craftata armoria, voit myyä tavaraa tuolle jäbälle, täällä voi tehdä vaikka mitä jännää, voi refainata tavaraa ja silleen, täällä niin saa vaikka mitä kivaa. Mutta tosiaan, me nyt vois ensimmäisenä katsoa montako kiveä me saatiin 10 kiveä, eli tää on, me vois käydä myymys tuota puuta vähän kyllä eteenpäin. Puuta me ei tarvita luultavasti yhtään mihinkään vielä, myyä vähän puuta tolle, saadaan rahaa sieltä, mä saan aika paljon puuta tolle nimittäin. Ja puolet noin. Meillä on tonne rahaa. Ja putsaa hyvät rahat, niinku näette. Ja mäkin vois myyä, mä en tiedä mitä näille tekee. Tai niissä on armorit kyllä, mutta mä en tiedä, niinku on se enempää hyötyä. Sitten mennään. Saadaan 5 baaria. Noita tehdään. Kypärä. Noin. Meillä on kypärä. Sitten me saadaan tästä 3 baaria, niin me voidaan tehdä armori. Noin, bone armori. Sitten meillä mitään muuta. Ei oo muuta. Ja puuarmoria ei tietenkään pysty tekemään, koska ne ei oo baareja. Katsotaan perähän, vois kyllä kokeilla. Ei mä kyllä tulla onnistumaan. Joo, puuta ei voi tehdä. En nyt kokeillu vielä tuolla, mutta nyt kokeilin. Eli täällä mä voisin tehdä... näistä kivipladeja. Mä voisin tehdä kivipladeen kanssa... kivipikki. Mikä on tottakai parempi kuin vuoden pikki. Noin. Sitten käydään myymässä kaikki meidän puut. Me ikävä kyllä käyttiin kaikki kivi justiinsa tohon. Tohon, mikä toi on. No tuohon tyyppiin kuitenkin, mikä tuli. Myytiin kaikki justiinsa. Eikö vittu, käyttiin tuohon ja sitten käyttiin tuohon kaikki viime. Eli armoria ja miekkaa, niin tää noin. Mä oisin voinut tehdä sillä ruokaa. Mulla on ikään puuta vielä tuolla vähän lisää. Oisin voinut kokata ruokaa sillä, kun oisin saanut kiveä. Yhden kiveä oisin vaan tarvinnut. Tuo 400 tarvisi timanttipikkiin. 110, tuo huono, mikä tuo minun miekka. Oliko mun durability tässä vielä?
79-20, eli on siinä aika paljon durabilityä, jotenkin miinus durabilityä löytyi tossa, mutta 600 tuo miekka. Musta kyllä tuntuu, että mä tain jättää tällä kertaa ostamatta yhtään mitään täältä, että mennään vaan eteenpäin. Me saatiin armorit ja me saatiin, tai noin, uusi pikki. Mutta pitää me silti olla vähän varovaisia täällä. Ei vaan vähän, eli level up tuli sieltä taas. Ruvetaan hakkaamaan tästä puuta. Näistä puskista edelleen herpeä ja sieniä ja herpeillä edelleen tehtiin potioneja. Mä vaatin, että mä saan tuon tietyn, mikä tämä on, tietyn skillin tuosta damage jutosta, koska täällä on yksi tietty skilli, mikä on aivan helvetin hyvä. Ja mä vaan haluan sen pelkästään, mä muuta tarvikkaan. Ja se on hirveän iso droprat ja sienille. No sient ei loppujen lopuksi kai ne jotain tekee, mutta mä en tiedä mitä. Mä en oo ite kertaakaan tehnyt niitä mitään, niin vaikea sanoa. No mikä vaan tuo ottamassa tuosta ja näköjään tapettiin sikakin sinne kivasti. Nyt varmaan seuraavaan tonne paikkaan, kun mennään, niin mä teen luultavastikin meille nuotion ja sitten kokataan siinä. Ja tosiaan tässä pelissä on tietenkin niin multiplayerikin, olikohan 4 pelaajan multiplayeri. En ole ihan tässä varma, en ole pelannut sitä. Mutta multiplayer tässä pelissä on, se lukee siinä menussakin tai mainoskirjassa näkyy. Saattaa olla 4 pelaajan, eli koska ne myy tätä 4-packissakin tätä peliä. Jolloin se on 4 pelaajan se, tää noin, mikä se on, kooppi. Ja mitä mä oon kuullut juttua, niin jos yksi pelaaja kuolee, niin kaikki kuolee siinä koopissa. Ja tuossa on varmaan semmonen kivimölli, mikä käy päälle. Tästä ei, mitä helvettiä, 3 kiveä ihan vierekkään. Mut kuitenkin, niin siinä tietenkin jos yksi kuolee, niin koko peli loppuu siihen. Elikkä siinä pitää olla erittäin varovana, ettei toinen kuole. Tai muuten sä häviät sen koko pelin ihan tuosta vaan niinku simppelisti. Katsotaanko tänne paljonkin muita möllejä. Nää ainakaan hirveästi tuli sikkoa, mä voin saakka ruokailta. Lisää kiveä, mitä helvettiä, kiven määrää. Pitää vaikka kyllä varovainen, kun näistä kivistä voi tulla tää noin semmosia möllejä, mitkä kävelee vaan. Se olisi kyllä aika paljon ruokaa, mä haluan no. Keepy food. Eläkä hyppää vitu slime minun päälle. Perhana. Just niin huono paikka oli mennyt tossa limeen. No, siellä saatiin ruokaa ja XP:tä. Mä pitää olla varovaisia, ettei jää kiviä alle. Mä en tiedä paljon, kun ne tekee damakea. Varmaan kuin yhden tai kaksi, jos niihin niinku päälle menee. Mä pitää olla edellä aika nopeita, ettei kuolla. Mikä toi on? Toi puu muuttuu. Eikö niin saa ton? Joo. Tuon tuo juttu, joka. Tänne pitää varoa, että jotain osumaa. Menee, hui saatana. Noin. Tässä ei hirveästi vaihto. Tässä lopussa yleensä on tämmönen ovi. Se pääsee eri biomeihin niin sanotusti. Nyt ei ole mitään muuta kuin puubiomeja. Ja mä kannattaa tässä pelissä saa kyllä tappaa ja kannattaakin tappaa. Ahaa, mä tapaan vahingossa kuin muunkin tyypin tuossa. Se oli joku random jäbä, minkä pystyy tappamaan ilmeisesti. Mun niin on, kanat voi tappaa ja kannattaa tappaa. Niiltä saattaa noin ruokaa ja XP:tä. Ja kaikki nämä muut tyypit täällä voi tappaa, vaan siinä mä... Aha. Näkään nekin voi tappaa, huppista keikkaa. No, enpä myykkää sitä mun tavaraa, hienoa. Se menee. Potionit voi yhdistää näin. Jos tulee yksi iso potioni. Minä aion käyttää tämän potionin, koska mulla muuten loppuu healthi nopeasti. Noin. Health 5. Sitten Big Mysteries potion mä en uskalla käyttää, kun mä en tiedä mitä se tekee. Mä voin kuolla vaikka siihen. Kokeillaan saada sieni yhdistettyä sieneen. Sitten tulee mana potin. Aa, nyt mä tiedän mitä sitä sieni tekee. Hienoa. Mutta kun yhdistää kiven ja koolin, sit tulee tämmönen Fire Starter. Sä voi laittaa tuohon. Otan valmiiksi nuo ruuat tuohon. Sitten oikeita klikkiä. Tekee nuotin, sitten räpytät oikeita klikkiä tässä nuotin lähellä, kun on ruoka kädessä. Ja se kokkaa tuon sinun ruuan. Kokkaillaan olla tarpeeksi nappeita, että tehdään näin. Voi pelata, että ei ole tarpeeksi nappeita, saa kaikki nuo. Kato, oltiin vaan hienoa, että meillä on kuket chickenia ja kuket kaikkea muutakin. Noin. Ja sitten käy katsomassa, saako me tehtyä mitään. Me saataisiin tehtyä kiviarmori. Mutta meillä on 9 myös näitä irointeoraa, ne pitää smeltata. Me saadaan 3 irointebaaria. Eiku hetkinen, mehän saadaan ihan vitusti enemmän. Saadaan 4. Aika vitusti enemmän. Huhhuh. Ja erontabaarilla mä voin tehdä myös armori, minkä mä tähän tehdä. Elikkä iron helmetti, noin. Sitten mä voidaan tehdä näillä kivillä. Voidaan tehdä kilpi, kivikilpi. Noin, nyt meillä on kilpi armori. Kaikki muutkin, onko meidän ase mitenkään kestävässä kunnossa? 4-7-2, kyllä se kestää vielä varmaan seuraavan tuon homman. Mä haluaisin myyä kaikki nämä, mutta mä en oikein voi, kun mä menin murhaamassa joku sipää homoon. Elikkä... No, eikä tässä voi muuta kuin heittää nämä vaan helvettiin, koska en mä tee näillä oikein mitään.
Mulla saattaa tehdä jossain välissä jotain, mutta en mä usko, että mä Rivingstone enää tarvitse. Irantabaarissa on tarvita monsterponeista, minä voin tehdä tuon. Noin. Katsotaan, jos täällä olisi jotain hyvää, mitä voisi ostaa. Pelkkää kivi ja kulta paskaa. Olisi tuossa boneet ollut, mutta kun mulla on tää Timangin versio, niin mä en usko, että tullaan tarvimaan ihan heti tota uutta. Eikö mun näillä pärjätä seuraavaan paikkaan? Kokeillaan ainakin. Tää on vieläkin mehtäpaikkaa. Oh god. Vähän näyttää mukavalle. Samoja möllejä täällä ainakin joku aikaisemminkin. Pitäisi vähän varoa, etten vaan mene kuolemaan millekään möllille täällä. Vähän vitusti ruokaa. Vähän tänne päin. Aina voi leikaa kerrasta. Mun täytyy yrittää tehdä uusi miekka tossa kohta puoliin, koska tää mun nykyinen menee rikki. Aika nopeasti. Noin, aha, tulkohan näkisimme tänne, niin saa se leveli ihan just. Tuolla on joku ihme spesiaalimölli, niin kuin näet tuolla noin. En tiedä mitä se tekee, mutta meidän pitää olla varovaisia, se hyppii ilmeisesti. Saattaa one-shottia minut, jos se haluaa. Nyt se pääsee yli siitä. Noin. Kritikaali. Se kannattaa vähän varoa, ettei nuo osu sinne, mutta saattaa yksi tappaa sitä kerrasta. Hui saatana. Tämä on ilmeisesti aika helppo bossi. Nämä bossit yleensä semmoset, että nää... Oi perkele! Ai perkele! I'm gonna die. Okei, eli kannattaa vähän varoa niitä bosseja. Näköjään siltikin. Noniin, kuolee se. Hienoa. Mutta me ei saatu sitä armoria, mikä mä olisin kuvitellut. Saatiinko myös mitään hyvää siltä? Ei täytty saada mitään hyvää siltä, okei. Elikkä, no saatiin me paljon XP:tä, mutta siinä vaatte alla sitten olikin. Ah, se tuli vaan läpi. Sieltä sitten saattaa perkele! Ei! Me kuollaan! Pahaa, minä hyppäsin. Mä oikeesti kuollaan tällä vitu ampiassa. No ei sentään. Tosiaan mä näytän vaan yhden runin tällä kertaa, että jää jotain ihmettelimistä sentään tähän peliinkin. Ehkä hyvällä tuurilla. Tarvitaan herppeä. Se on niinku antaisia. Meillä on yksi. Pitäisikö meidän kokeilla tuota mysteeriospotia? Ne kokeillaan. Otetaan tämmönen... Se on 7 plus manaa, koska voin antaa mulle healthia. Perhana. Tuolla on vähän kuseessa pojat. Ei voi muuta sanoa. Mä en kiveä enää tarvi. Ironore kyllä vähän sen tarvi, mutta ironia ei kun kiveen tarvi enää. Nyt pitää varoittaa tuossa semmoista kivimölliä. Voisi pelottaa, täällä on se kivimölli jossain vielä näistä. Sitä tappaa mut yli yhdestä se on, niin... Saa sitä nyt vähän kuumotella. Tää tosiaan yrittää vähän nopeammin käyttää paikka läpi. Nyt mun miekka varo on paljon huonommassa kunnossa kuin ootin. Ei ookaan! Vitun ampina, mä olisin inhan. Tuolla on muuten uusi semmonen mölli. Se meni samalla, me saatiin level up justi. Saako herppi sieni, perkele. Nyt ei jää tappamaan tuota, meillä ei oo aikaa tappaa sitä. Eikä varmaan mitään muutakaan! Ehkä mennään vaan suoraan ohi. Hyvät XP:t me saatais siitä, mutta kun me tarvitaan sitä healthia, en kehtais jäädä, voi persereikä. Noniin, sieltä se yhden osuma, että kun tuo hyppää suoraan tuohon. Huh, se ei päästä, voiko mä lyö sitä tästä? Eikä tuo amun mitään. Okei, no mä voisin tuo yrittää tappaa, mutta en kehtaa jäädä tappamaan, kun mä kuolin sille kuitenkin. Se on pitus sikoja. Ei vittu, se on tämän biia haivinen. Mä pitää vaan josta ohi siitä! Ei, minä kuolin! Mä kuolin slimeen! Come on, mä kuolin slimeen! No selvä, mutta tota, no siinä oli tämä peli. Sitten joka pelin niinku loputtua, kun sä kuolet, sä saat tämmösiä jotain arkkuja. En tiedä, minkä mukaan niitä antaa. Mä saatiin piraattihattu sieltä. Näitä tulee aina tietyn verran. Mä tiedän, minkä mukaan sä oikeesti näitä antaa tätä arkkuja. Olisiko se niinku, näin se, ehkä 5 minuuttia per, kun mä sain niinku 1, 2, 3, taisin saa klikattua ja 15 minuuttia meni. Mutta no joo, tässä tuli tämä peli, mä voin käydä vielä katsoa se hattu, mikä me saatiin, mitä se tekee. Tästä kysyy skorea ja kaikki, että mitä montako tyyppiä tapoit, paljon sieltä XP:tä ja montako itemiä craftsit niin edespäin, niin statsit periaatteessa. Jotain noin, sitä vaan eteenpäin, single player, katsotaan se hattu, piraattihattu. Elikkä mä oon defeatannut persylin jäbää, niin mä sain tuon piraattihatun. Elikkä se on pingviini se, kun me tapettiin, selvää. Mutta, he had grants double the amount of gold for the VR era. Ei, no on ton sinänsä ja suhtalaisen hyvä, mutta kyllä mä ehkä mieluummin silti pien ton, kun sit saan damage-uppia perä leveli hyvällä tuurilla, että siinä on 33% mahdollisuus saada damage-uppia. Eli jättekkiä. Mutta noin, joo, tässä valin tämän pelin esittely, tässä tämä multiplayeri vielä tässä ilmeisesti, en mä tiedä, onko täällä nyt servoja ollenkaan, ja varmaan tällä hetkellä ole kukaan ei tee servoja, mutta tosiaan, tässä oli tämä peli, toivon mukaan tykkäsi tästä videosta, muistakaa kommentoida, tykitään, jos on pata mun kaupallista, mitä sellaista vielä tehnyt. Ja tänään tämä peli löytyy Steamista, noin 10€ maksaa, ja suosittelen kyllä kaikille, mukava alainen pikku peli. Menee varmasti sen 10€ edes tähän peliaikaa.
Mutta joo, ei mulla se kummempaa ole, eli se on moro.